En tiennyt vielä Raappanasta mitään, mutta olin varma, että en tulisi pitämään siitä, mitä ikinä saisinkaan selville. Onko siellä joku? Ai anteeksi, mä olin ihan ajatuksessani. Oletteko te kirjastohoitaja? Mitä te täältä etsitte? Mitä nyt kirjastosta etsitään? Kirjoja. Jussi Fares. Mä kiinnitin suun huomioon tuolla junassa. Elisabeth Raappana. Te ette ole täkäläisiä. Muukalainen. Mä halusin vaan vähän tietoja Anna-Liisasta. Normaali nuori nainen. Enempää en tahdo sanoa. Ymmärrän. Nuori nainen. Intohimoinen ja mielihaluinen. Kenties. Varmaankin. Onko jotain muuta, mitä voin tehdä hyväksenne?